Teemu Söderkord, toimin suunnittelijana Kapana Oyssä ja teen tällä hetkellä meidän asiakkaalle koneen suunnittelua levyntyöstökeskuksien parissa. Seinäjökeä mä voisin kuvailla sanalla kehittyä. Täällä on koko aika tässä mun omana asumisaikana kehittynyt palvelut, yritystoiminta ja asumispuitteet. Seinäjoki on yllättänyt positiivisesti myönteisyydessä uusiin asioihin, niin harrastustoiminnassa kuin innovatiivisessa kaupunkisuunnittelussa. Mun mielestä Seinäjoen vahvuudet työskentelykaupunkina on asumis- ja elämiskustannuksien maltillisuus ja se, että joka paikkaan pääsee kulkemaan hyvinkin nopeasti. Itse suosittelen Seinäjokea muille, koska Seinäjoki on kehitys- ja kasvumyönteinen kaupunki, jossa on tosi paljon tapahtumia ja toimintaa kokoonsa nähdä. Täällä Seinäjoella on tilaa tulevaisuuden innovaatioille ja tekniikalle sekä tietty hyville ja moderneille harrastuspaikoille.